että mä en ole laulaja. Mä kerron sitten, kun mä olen mielestäni oppinut niin paljon laulamaan, että mua voi nimittää laulajaksi. Mä olen vain ihan näyttelijä. Tulette huomaamaan. Vain ei mennyt perille. Mutta nyt on oikeasti niin, että on ollut, mä tuossa just lailla tässä sen verran kerkisin puhumaan, että ihan samanlailla meidän alalla kuin kaikkialla muuallakin, niin mä voin sanoa tämmöisiä faktoja, jos ne teitä kiinnostaa, että 20 vuotta sitten Lahden kaupunginteatterissa oli 32 tai 33 kiinnitettyä näyttelijää, siis säännöllisesti töissä. Ja tuotantoja, uusia näytelmiä tehtiin vuodessa joku 7-8. Ja nyt 20 vuotta myöhemmin siellä on kiinnitettyjä näyttelijöitä 21, ja siis 12 vähemmän, ja tuotantoja, uusia näytelmiä tehdään noin 14 vuodessa. Niin siitä on ihan hirveän helppo laskea, että mistä se otetaan, se työpanos, koska näytöksiä on yhä enemmän tuotetaan uutta, niin kuitenkin se vaan kaikki täytyy sitten näillä resursseilla tehdä. Mutta tämä oli niin kuin puolustuspuhe sille, että mullakin on nyt ihan mieletön työputki päällä, että ääni ei niin kuin loputtomiin enää kestä. Että mä, jos tulee kukkoja tai kanoja, niin sit vaan sormee korvaan. Tai sillä. Ja sit nenäkin vuotaa koko ajan, mutta mä lopetan tän sairaslistan. No kyllä mun sen verran pakko sanoa, että voitte antaa vähän arvostusta täällä pianistissa, kun Koskelainen istuu. Kylkiluut pahasti murtuneena, että se just pystyy vammaisryhmä Lahdesta. Tekee kipeää. Me Riitakas vaan puhelimessa äkkiä muotoiltiin tämä laulia työstä, taistelusta ja rakkaudesta. Tässä on 11 laulua. Ja ensimmäinen niistä on varmaan teille kaikille tuttu vanhasta muistista. Jätkä sen kun kuoppii. Pikkuisen linnunne pesässänsä kään poikasta ruokkii. Herra se kellii kyljellänsä ja jätkä sen.